Morjesta vaan, just ajattelin tuossa, että lähtisikö vähän käpytti ulkoilemaan, ei kun käpy pienelle kävelylle ulos, mutta sit mä katselin tänne ulos, että on niin tumma pilvet, että jos se sataakin. Ja sit kun olin vessassa, niin aurinko paistaa ja rupes vähän sataa. Eikö se ole hienoa, kun aurinko paistaa ja vähän sataakin? Että näin. On tummat pilvet. Tuolla paistaa aurinko. Tässä on tummat pilvet. Tuolla paistaa aurinko. Tuolla päin. Tuolla paistaa aurinko ja täyttä häkää tuolla. Tässä on tummat pilvet ja nyt siitä rupesi sataa vettä. Lähden nyt sitten sateessa ulkoille. Kyllähän sitä voisi vähän käpytellä tossa, mutta mä en ole varma, että onko mulla semmosia housuja, jotka hylkii vettä. Onko mulla semmosia veden hylkiviä vesihousuja? En tiedä, onko edes mulla. Kyllä mulla sadetakki on, mutta jonkunlainen sadetakki on. Mutta ne semmoset Gore-Tex housut, mulla ei taida olla sellaisia. Mä en ole ihan varma noista mun Gore-Tex-housuista, että onko sellaisia. Verkkarit on kyllä, mutta ei ne mitään vettä pidä. Ne on ihan märät, kun pikkusenkin kun vettä tulee kohta, niin tai vettä tulee, niin ne on kohta niin märät, kun ollee osaa, kun pikkusen sataa vettä. Niin nehän on märät ihan tosta alta yksikön, kun sormeen napsauttaa, niin ne on niin märät, kun ollaan ja osaa. Ei ne verkkarit mitään vettä pidä. Niin voisi sitä vähän käydä kävelemässä, kun tää on ihan huono olla sisällä, tulee mökki höperöksi, kuin vaan istuu, tässä tulee mökki höperöksi, kun istuu vaan perse tässä pelituolissa päivät, ei kun monta tuntia putkeen istuu tässä pelituolissa, niin tulee niin semmoiseksi höperöksi tässä istuessa, kun tässä pelituolissa istuu, niin tulee niin höperöksi, että voisi vähän ulkona liikkua, kun kesä on ulkoliikkumisaikaa. Kesällä liikutaan. Talvellakin vähän liikutaan, mutta ei sillä lailla, että siellä monta tuntia painetaan menemään kuin kesällä. Kesä on sitä kunnon liikkumisaikaa on kesä. Mutta sitten kun talvi tulee, niin ei silloin kauheassa talvipakkasessa tai sitten lumituiskussa lähdetä yhtään minnekään. Näin. Mennyt siinä talvituiskussa, kun sulla on viikset ja parta on ihan jäätyneenä, niin mene nyt siellä sitten, kun sulla on naama ihan jäässä, kun sä painatat ulkona menemään, niin ei siitä tuu mitään. Näin. Että sellainen tapaus. Että nyt pitäisi päästä vähän liikkumaankin tässä. Pitäisi päästä liikkumaan. Mutta kun ulkona sataa vettä, niin sitä voi vähän yrittää tuonne ulos, mutta kun ei ole. Pitäisi hommata semmoiset kunnon Gore-Tex-housut, jotka pitäisi vettää. Jos vähänkin sataa, niin ei haittaa heti. Että ei haittaisi. Niin pitäisi hommata, mutta kun ei ole sellaisia. Mut joo. Mä en ole varma mun noista housuista, että onko ne Gore-Texia, mitkään mun housuista. Näin. Mut ei tässä nyt sen kummempaa, niin vettä sataa ja tällaista. Mut ei tässä mitään sen kummempaa, niin katsellaan mitä tässä touhutaan sitten. Ei ole touhuttu yhtään mitään näihin kuviin ja tunnelmiin.